Tämä video on tehty yhteistyössä Reolinkin kanssa. Reolink lähetti minulle tämän laitteen testiin, mutta mielipiteet ja kokemukset ovat täysin minun omia. Katsotaan ensin mitä paketista löytyy ja sen jälkeen laitetaan tämä oikeasti käyttöön. Ovikello. Ei kai täältä paljon ole mitään muuta sit tarvi ollakaan. Asennuslevyjä, et saa eri asentoa. Johtoja. Ruuveja. Lisää johtoja. USB-C, USB-A-johto. Ja ohjekirja. Ja porauslappu, jos olisi tiiliseinä. Tätä myö ei tarvita, koska tää menee puuseinään. Ikävä kyllä. Tää nyt vähän toisen näköinen kuin tuo minun Dium-malli. Molemmissa on puolensa. Täältä löytyy ilmeisesti USB ja microSD-korttipaikka. Laitetaan sinne tuo Reolinkilta saatu muistikortti, mikä tuli itse asiassa tuon Floodlight-kameraan, mutta tuli sen verran myöhässä, että olin kerännyt tehdä jo video siitä. Ei se mitään, tää käy nyt tänne. Musta tuntuu, että sit me laittaa tää varmaan lataukseen. Joo, eli tää ruuvataan seinään. Niin saadaan sitten otettua tää tästä tarvittaessa ilmeisesti pois. Esimerkiksi lataukseen. Tuonne ja tökätään tää tänne USB-palikoihin. USB-laturi. Sitten meille tuli valo tänne. Nyt minä en lukenut vielä minkäännäköisiä ohjeita, mutta katsotaan. Skannataan koodi. Tää pitänee ostaa kyllä se sisäkello, että tää kuuluu muuallekin kuin pelkästään kännykässä. Irrota suojakalvo. Poistettu. Asetettu. Kytke virta päälle pitämään virtapainiketta painettuna 5 sekuntia. Se välähti valkoisena. Joo. Camera is connecting to your router. Please wait. Kuulin äänen piippaavan.
Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink. Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink. Kuulin äänen. Mutta seuraavaa. Salasanaa luotu. Front door on hyvä nimi. Alustetaan muistikortti. Niin, tässä on PIR-liiketunnistin, eli sama systeemi kuin tuossa minun DIV-mallissakin. Joo, nämä on normaaleita systeemeitä tuohon PIRille. Seuraava vaihe olisikin sitten asentaa ovikelloa. Mutta ihan ensistään me kyllä ladataan tää täyteen. Lähdetään sitten sen jälkeen asentaa tää. Otetaan tää DIV-malli nyt pois tästä. Tääkin kyllä oli mainio keksintö, mutta ehkä tää saa olla tommonen ihan virallinen. Milläs me tän on laittanut kiinni? Ei me enää muista. Taitaa olla ihan vaan kaksipuolisella teipillä. Joo. Joo. No niin, nyt siihen saadaan Reolinkki paikalle. Hetkinen, nyt jos minä laitan tän tähän, niin minä en saa tuohon USB-johtoon sit paikalle. Kokeillaan alkuun, että miten tuo akku kestää. Se pitäisi loppujen lopuksi kestää aika pitkään. Kai se nyt suunnilleen on suorassa. Noin. Sitten ei muuta kuin kello paikalleen ja yläpuoli ensin tuohon ja sitten painetaan. Noniin. Se niinku soitti tähän puhelimeen ihan, että siitä pystyy vastaamaan siitä. Mulla on nyt joku on pielessä täällä tällä hetkellä. Tässä Reolinkin toisen sukupolven ovikellossa on 2K-tasoinen 4 megapikselin kamera. Kuvasuhde on 1:1, eli kuvaa tulee tavallista enemmän myös pystysuunnassa. Käytännössä tarkoitus on nähdä oven edessä seisovan ihmisen lisäksi myös maahan jätetyt paketit. Pimeää varten kamerassa on infrapuna-yönäkö. Ovikello osaa tunnistaa erikseen ihmiset, ajoneuvot, eläimet ja paketit. Ilmoitukseen voi tulla myös esikatselukuva, joten puhelimesta näkee nopeasti mitä ovella tapahtuu. Mukana on myös pre-roll-tallennus, eli kamera pystyy tallentamaan materiaalia jo hieman ennen varsinaista liiketapahtumaa. Ovikellon kautta pystyy luonnollisesti puhumaan oven takana olevan kanssa molempiin suuntiin. Kun joku soittaa ovikelloa, siitä voidaan tehdä myös suora videopuhelu puhelimeen. Lisäksi siinä on valmiita äänivastauksia tilanteisiin, joissa ei itse ehdi vastaamaan. Yksi vähän erikoisempi ominaisuus myös tässä on tämä Voice Mask. Sen avulla omaa ääntä voi muuttaa esimerkiksi robotiksi tai vanhemman miehen ääneksi. Tämä on robotti.
Tällä on tarkoitus peittää oma identiteetti, jos näin haluaa. Kamerassa on myös Tamper Alert, eli se ilmoittaa, jos joku yrittää liikuttaa tai irrottaa ovikelloa. Ja itse ovikellokin myös hälyttää siinä vaiheessa, mitä kokeilin itse tuossa. Tallennuksesta ei tarvitse maksaa kuukausimaksua, vaan materiaalia voi tallentaa paikallisesti microSD-kortille, Home Hubiin, NVR:lle tai FTP-palvelimelle. MicroSD-korttia tuetaan aina 512 gigatavun asti. Ovikelloa voi käyttää joko omalla akullaan tai kytkeä sen olemassa olevaan ovikellojohtoon. Reolink lupaa akulle parhaimmillaan jopa noin 10 kuukauden käyttöajan, mutta tuota ei tietenkään tällä videolla pystytä vielä käytännössä todentamaan. Se toimii myös Alexan ja Google Assistantin kanssa, ja sen voi liittää joko Reolinkin omaan kelloon tai tavalliseen mekaaniseen ovikelloon. Mie itse asiassa laitoin tilaukseen tuon Reolinkin oman Chime-kellon. No kenelle mie tämmöistä sit suosittelisin? Ainakin semmoselle, kuka ei jaksa tehdä tuommoista omaa Diu-ovikelloa ja haluaa valmiin paketin, mikä vaikuttaa ihan pätevältä systeemiltä. Ja myös tässä on plussaa, että tässä ei ole mitään pakollisia kuukausimaksuja. Ja itselleen tämä on aika hyvä homma, että minulle tulee tänä päivänä yrityksen puolesta aika paljon noita paketteja tuohon ulko-oveen eteen, niin tämä sitten osaa tunnistaa ne toivon mukaan. Sen näkee tuossa vähän myöhemmin. Yksi yhteen kuvaisuuden minun mielestä ovikello toimii erinomaisesti, että siinä saa aika laajan ton kamerakulman tuohon näkyviin. Ja plussaa tuossa tosiaan tuo johtokytkentäkin, että sen voi sitäkin kautta laittaa virtoihin ja ei tarvitse välttämättä akkuun luottaa. Tästäkin sitten myöhemmin tehdään vähän talvitestiä, että miten tämä toimii Suomen talvessa, että pakkasella akkutoiminen ovikello. Todennäköisesti tämä toimii, koska senhän nyt ei tarvitse tuotahan ei ladata tuolla seinällä. Ja jos siellä on jotain muitakin Reolinkin tuotteita, niin tämähän lupsahtaa sinne oikein mukavasti sekaan. Että se on aina, kun yhtä merkkiä katsotaan, niin aina se plussa homma. Mie nyt jätetään tuohon omaa ovea käyttöön ja tehdään tuossa talvella sitten vähän parempaa tutkielmaa näistä akkukäyttöisistä Reolinkin hommista, että niin miten nämä talvella toimii. Ja tämä video oli tehty yhteistyössä Reolinkin kanssa, mutta kuten aina, mielipiteet ja kokemukset on minun omia. Ei minulla ole tästä laitteesta kyllä mitään pahaa sanottavaa. Toimiva kampe. Tässä oli tällä kertaa taas kaikki, niin palataan seuraavassa. Se on morjens.